Aha. Ei juman kekka. Ei juman kautta, ei jatko. Joo, ei jatko. No, en mä vittu sano. No, jätetään se ensi kertaa. Tää rajatin on niin mieletön tässä vehkeessä. Tää on kyllä niinku niin jumal husse, ei ette. Miten tässä voi olla tällainen rajoitus? Miten tuossa on tällainen rajoite niin kuin ihan oikeesti?